kenraali, arvoisat kutsuvieraat. Tervetuloa Kainuun tykistö- ja heittimistökilta ry:n lipun naulaukseen. Meistä on arvokasta, että saimme lippuamme naulaamaan arvoisan Lotta-veteraanin. Pyytämämme Rukajärven tulejohtoveteraani ei sen sijaan valitettavasti voinut enää tulla. Oli ilo kutsua juhlaamme yhteistyöjoukkojemme nykyiset ja entiset komentajat. 14. divisioonan perinneyhdistyksen puheenjohtaja, yhteistyötahojemme sekä yritysten ja yhteisöjen edustajat ja henkilöt, jotka olette taloudellisesti ja monin tavoin tukeneet kiltamme toimintaa, lipun hankintaa ja tämän tilaisuuden järjestelyä. Erityisen mieluisaa oli saada yhdistyksemme kotipaikan, Kajaanin kaupungin edustaja lippupuheen pitäjäksi ja lipun luovuttajaksi. Suuret kiitokset tuestanne ja siitä, että olette tulleet juhlistamaan meille arvokasta ja tärkeää juhlaamme. Rauhanajan tykistöjoukoilla on perinteisesti olleet omat tykistökiltansa. Kainuun prikaatin patteristo tuli Kajaaniin jo vuonna 1966. Kului lähes 30 vuotta ennen kuin tykistökiltatoiminta alkoi täällä silloisen rykmentin komentajan everstiluutnantti Jouko Mattilan aloitteesta. Valitettavasti hän ei voinut juhlaamme saada. Saimme tuolloin aikaiseksi vain oululaisen Pohjois-Suomen tykkimieskilta ry:n Kainuun paikallisosasto. Tarvittiin vielä 15 vuotta oman itsenäisen kiltamme toiminnan aloittamiseen vuoden 2009 alussa. Olemme saaneet toiminnallemme yhteistyöjoukkojemme Kainuun prikaatin ja Kainuun tykistörykmentin täyden tuen. Kiitos siitä teille. Alusta alkaen tärkeintä toimintaamme on ollut varusmiesten palvelusmotivaation tukeminen, lahjoittamalla rykmentille heidän palkitsemisensa kiltastipendejä ja kiltapuukkoja. Koska kiltamme perustaminen alkoi Kainuun tykistörykmentissä ja sen edeltäjäjoukoissa aiemmin palvelleiden keskuudessa, oli luonnollista, että otimme vaalittavaksemme kiltatasolla samat yhteiset perinteet. Kilta vaalii yhdessä Kainuun tykistörykmentin kanssa talvisodan Kainuun taistelujen ja jatkosodan 14. divisioonan Rukajärven suunnan epäsuoran tulen joukkojen kunniakkaita perinteitä. Killan ja rykmentin perinnepatteristo on Kajaanin sotilaspiirin Nurmeksessa 17.6. perustama kenttätykistörykmentti 18 toinen patteristo. Perinneyksikkö on samalla alueella 18. ja 26. perustama jalkaväkirykmentti 31 granaatinheitinkomppania. Yhteinen perinnepäivämme on 17.6. Heti kiltamme perustamisen valmistelun vaiheessa pyysimme ja saimme 14. divisioonan perinneyhdistykseltä luvan käyttää Rukajärven rintamatunnusta tulevissa omissa tunnuksissamme. Kiltalokon ja pöytästandardin lisäksi olemme nyt 4. toimintavuoden lopuilla lähes 300 jäsenen kiltana naulaamassa omaa lippuamme. Lippumme, kuten muutkin tunnuksemme, on ansiokkaasti suunnitellut perustajajäsenemme Kari Sutinen. Suunnitteluvaiheessa on pyydetty lausunto heraldikko Liisa Kontiaiselta. Kaikki tunnuksemme kertovat
jäsenistöstämme, vaalimistamme perinteistä. Kiitos suunnittelijalle hienosta työstäsi. Perinteitämme olemme voineet vaalia yhdessä Rykmentin, Nurmeksen kaupungin ja reservi- ja veteraanijärjestöjen kanssa perinnepäivän seppeleen laskulla perinnejoukkojemme muistomerkeillä Nurmeksessa. Olimme osaltamme järjestämässä siellä toissa kesänä arvokasta jatkosodan alkamisen 70-vuotismuistojuhlaa. Osallistumme Kuhmon reserviläisten Jyrkänkosken museoalueen kunnostustalkoisiin ja maanpuolustusjuhliin siellä. Olemme tehneet vuosittain retkiä niin Kainuun kuin Rukajärven taistelukentille ja suorittaneet vihollisen selustaan pudonneen kentälle jääneen sankarivainajan etsintää. Keväällä paljastimme 2 veljeskiltamme kanssa muistomerkin Rovajärven leirialueella, Heinvaaraan. Se on kunnianosoitus kiltojemme yhteistyö- ja perinnejoukoissa sotiemme jälkeen palvelleen henkilökunnan, reserviläisten ja varusmiesten 63-vuotiselle leirityölle. Muistimme samalla jo lakkautettuja Pohjois-Karjalan patteristoa ja Pohjanmaan tykistöryhmenttiä. Yhteistyö Kainuun prikaatin killan kanssa on ollut kiitettävää monilla kiltatoiminnan sektoreilla. Olemme yhdessä järjestäneet jäsenillemme, Kajaanin reserviupseereille ja muille viiteryhmillemme kiltaesitelmätilaisuuksia. Kiitollisena ja ylpeänä tunnemme, että kaikki tämä on ollut mahdollista uskollisen jäsenkuntamme ansiosta. Ja sen yhteistyöverkoston, jonka piirissä olemme saaneet toimia ja jonka edustajina olette naulaamassa lippuamme. Kiitän yhteisesti teitä kaikkia tuestanne toiminnalle, lippumme hankinnalle ja tämän tilaisuuden järjestelylle sekä siitä, että läsnäolollanne kunnioitatte meille tärkeää juhlaa. Olkaa sydämellisesti tervetulleet.
Aloitetaan lipun naulaus. Lippuun naulataan 22 naulaa ja pyydän saapumaan naulajia paikoilleen lukemassani järjestyksessä ja sen jälkeen siirtymään allekirjoittamaan tuonne lippukirjaan. Yhteistyöjoukko-osastomme Kainuun prikaati, esikuntapäällikkö eversti Asko Muhonen. Lottaperinteiden edustaja, lottaveteraani Aune Huotari. Yhteytemme perinnejoukkoihimme 14. divisioonan perinneyhdistys ry puheenjohtaja kenraalimajuri Sakari Honkamaa. Yhteistyökiltamme Kainuun prikaatin kilta ry puheenjohtaja Heikki Visti. Kuhmon talvisodan perinteiden vaalia, Kuhmon reserviläiset ry, puheenjohtaja Heikki Pitäjämäki. Kajaanin sotilaskotiyhdistys ry, tykistöleirien sotilaskodin johtaja Hilkka Honkala. Yhdistyksemme kotikunta, Kajaanin kaupunki, kaupunginhallituksen puheenjohtaja Arto Okkonen. Toiminta-alueemme Kainuun edustaja Sotkamon kunta, aiempi kunnanvaltuuston puheenjohtaja, Killan varapuheenjohtaja Timo Härkönen.
myönnetyin valtuuksin. Maakunnan rahoittaja, Kainuun osuuspankki, toimitusjohtaja Seppo Rykivaara. Maakunnan vireä yhteyksien rakentaja Kaisanet, toimitusjohtaja Mikko Kurtti. Kiltamme ensimmäinen Kainuun tykistörykmentin komentaja, everstiluutnantti Tapio Mustanen. Toinen naularivi. Kiltamme toinen Kainuun tykistörykmentin komentaja, everstiluutnantti Janne Oksanen. Yhteistyöjoukkomme Kainuun tykistörykmentin komentaja, everstiluutnantti Markku Puustinen. Yhteistyöyksikkömme, tulenjohto ja viestipatteri, patterin päällikkö, kapteeni Pasi Korjonen. Yhteistyöyksikkömme, ensimmäinen tuliasemapatteri, patterin varapäällikkö, kapteeni Ilkka Hietala. Yhteistyöyksikkömme, toinen tuliasemapatteri, patterin päällikkö, kapteeni Antti Kuparinen. Yhteistyöyksikkömme, granaatinheitin komppanian päällikkö, kapteeni Ville Nevalainen.
Möllerin suku, Kiltamme perustajajäsen Seppo Möller. Kiltamme perustajajäsen Mauno Juntunen. Killan hallituksen jäsen, Kiltamme perustajajäsen Tapani Piippo. Lipun suunnittelija, Kiltamme perustajajäsen Kari Sutinen. Ja Killan puheenjohtaja, Kiltamme perustajajäsen Jaakko Ryhty. Lipun naulaus suoritettu. Lippu paikoilleen.
Rakkaat ystävät, Aidon tykistö- ja heittimistökillan uusi lippu on juuri naulattu ja tuotu esiin. Olemme nyt ottamassa sitä käyttöön. Olemme kiitollisia kaikesta siitä työstä, jota tässä killassa tehdään puolustusvoimiemme ja koko isänmaamme parhaaksi. Ja rukoilemme, että sen piirissä toteutuisivat hyvät, oikeat ja Jumalan tahdon mukaiset pyrkimykset. Pyhä sana todistaa, että niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta ja kastelevat maan versomaan ja antamaan nälkäiselle leivän, niin myös Jumalan sana täyttää tehtävän, jonka hän sille antaa, ja saa menestymään kaiken, mitä varten hän sen lähettää. Psalmista 60. Jumala, sinä olet antanut kansasi kokea kovia, mutta palvelijoillesi sinä nostat merkkiviirin. Sinun viirisi luo he kokoontuvat pois nuolien ulottuvilta. Profeetta Jeremian kirjasta, kuulkaamme, ilmoittakaa Juudassa, kuuluttakaa Jerusalemissa, puhaltakaa torveen kaikkialla maassa, huutakaa täyttä kurkkua kaikki kokoon, kiireesti turvaan linnoitettuihin kaupunkeihin, kohottakaa näkyviin viiri, joka opastaa Sionin vuorelle. Ensimmäisen Pietarin kirjeen 3. luvusta luemme. Olkaa kaikki yksimielisiä, jakakaa toistenne ilot ja surut, rakastakaa toisianne ja olkaa hyväsydämisiä ja nöyriä. Älkää vastatko pahaan pahalla, älkääkä herjaukseen herjauksella, vaan päinvastoin siunatkaa. Siihen teidät on kutsuttukin, jotta perisitte siunauksen, sillä se, joka tahtoo rakastaa elämää ja haluaa nähdä hyviä päiviä, hillitköön kielensä pahoista sanoista ja huulensa valhetta puhumasta. Kääntyköön hän pois pahasta ja tehköön hyvää. Etsiköön rauhaa ja pyrkiköön siihen. Pyydän juhlaväkeä nousemaan ylös. Pyydän avaamaan lipun siunaamiskasat. Jumala on yhteyden lähde. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, kilta toiminnan, jonka tunnuksena tämä lippu on. Liitetyn veden vihmomisella, Pyhän Hengen armolla, voimalla ja vaikutuksella siunataan Kainuun tykistö- ja heittimistökillan lippu nimeen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Amen. Pelasta Herra sinun kansasi ja siunaa sinun perintäsi. Anna seurakunnallesi voitto vihollisista ja suojele ristilläsi sinun valtakuntasi. Rukoilkaamme Herraa, muista Herra Jeesus Kristus meidän Jumalamme laupeuttasi ja armoasi, jota olet osoittanut aikojen alusta ja jonka tähden olet myös tullut ihmiseksi ja tahtonut kärsiä ristiinnaulitsemisen ja kuoleman. Sinun uskovien pelastukseksi olet noussut kuolleista, astunut taivaaseen ja istunut Isän, Jumalan oikealle puolelle, ja kuulet niiden nöyrät anomukset, jotka koko sydämestään kutsuvat sinua avukseen. Katso laupeasti synnyin maamme ja sen puolustusvoimissa palvelevien puoleen. Täytä heidät rauhalla ja totuudella. Valaise heidät uskon ja tiedon valolla. Anna Pyhän Hengen kasvattaa heidän sydämissään oikeutta, rauhaa ja hyvyyttä. Herra meidän Jumalamme, pelasta palvelijasi ja varjele heitä kaikelta pahalta. Kaikkien pyhä Jumalan synnytön ainaisen neitseen Marian, valkeuden enkelin ja kaikkien pyhien esirukousten tähden. Amen. Herra meidän Jumalamme, kiitos siitä yhteydestä, jonka merkkinä on tämä lippu. Siunaa kaikkia, jotka kokoontuvat toimintaan sen ympärille.
Anna heille yhteinen näky, joka on sinun tahtosi mukainen. Vahvista heidän keskuudessaan vastuuntuntoa, toinen toisensa huomioon ottamista ja auttamisen halua. Tee meidät kaikki kuuliaisiksi tahdollesi. Jumalamme ja Isämme, lahjoita kaikille ihmisille yhteys sinun kanssasi. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Lausumme nyt yhteen ääneen Herran rukouksen käyttäen sen ekumeenista sananmuotoa. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä jokapäiväinen leipämme, ja anna meille anteeksi velkamme, niin kuin mekin annamme anteeksi velallisillemme. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Siunatkoon meitä kaikkivaltias ja armollinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Aamen. Kunnioitettava luottamusherraani, herra kenraali, arvoisat kutsuvieraat, hyvät naiset ja miehet. Vuosina 1974-1975 Kainuun prikaatilla tykistön viestipatterissa palvelleena minulla on suuri kunnia luovuttaa lahjoittajien puolesta uusi juuri naulattu lippu Kainuun tykistön ja heittolistökiltä ryn käyttöön. Lippu on joukkoinen tunnus. Se on symboli, joka ylistää samaan joukkoon kuuluvia henkilöitä. Muinaisella taistelukentillä lippu keräsi joukon sotilaat yhteen, ja se toimi myös joukon johtamisen välineenä. Joukon lippuun saatettiin liittää merkintöjä joukon kunnostautumisesta taisteluissa. Se oli ylpeyden aihe.
Toisaalta lipun menettäminen viholliselle taistelussa saattoi koko joukon häpeään riippumatta taistelun lopputuloksesta. Lippu esiin. Nyt naulatun Kainuun tykistö- ja heittimistökillan lipun heraldisessa selityksessä kerrotaan. Punaisessa leveän vihreäpaltteisessa lipussa on keltainen Kotkan siipipari saatteenaan 2 keltaista granaattikuviota. Paltteen tangonpuoleisessa yläkulmassa on keltainen 14 divisioonan rintamatunnus. Lipputangon kärkenä on tunto syöksevä pallogranaatti keihäänkärjen vuotoisessa kehyksessä. Tunnusten merkityksestä voidaan kertoa seuraavaa. Lipun tykistön punainen keskus liittää killan tykistökiltojen joukkoon. Onhan kilta alusta lähtien ollut Tykkimiehet ry:n yhteisöjäsen. Kajaanin vapaaherrakunnan vaakunan Kotkan siivet viittaavat killan kotipaikkaan ja kotimaakuntaan. Ne liittävät killan myös talvisodan Kainuun taistelujen sekä Ristijärven rintamakunnus jatkosodan 14 divisioonan taistelujen epäsuoran tulen joukkoon. Lipun vihreä palte kertoo granaatin heittimistön kuuluvan jalkaväkeen ja punaisessa kentässä ristikkäin yhtyneet granaatinheittimen ja kenttätykin granaatit kuvaavat näiden epäsuoran tulen joukkojen kiinteää yhteistyötä ja kuulumista tykistöön. Killan ja Kainuun tykistörykmentin lipussa on samoja tunnusmerkkejä ja niiden lipputangoissa on samanlainen erikoinen kärkikunta. Ne kuvastavat sitä tiivistä yhteistyötä rykmentin kanssa, josta kilta on saanut ja saa edelleenkin nauttia. Lippu ylös. Liemukoon uljas lippumme kunniakkaasti rauhanajan leppeissä tuulissa ja kerääntyköön sen ympärille entistä tiiviimpi ja suurempi maanpuolustushenkinen joukko. Lahjoittajien puolesta luovutan lipun Kainuun tykistörykmentti heittimistökiltä ry:n käyttöön. Luovutan lipun käyttöön. Kiitoksella otan lipun kiltan käyttöön. Kiltamme saatua pöytästandardit käyttöön, killan hallitus teki päätöksen luovuttaa standardi numero 9 14 divisioonan perinneyhdistykselle kiitokseksi siitä, että saimme luvan käyttää Rukajärven rintamatunnusta omissa tunnuksissamme. Aikaisemmin ei ole tullut sopivaa tilaisuutta luovuttaa tätä, mutta nyt mielestäni on oiva tilaisuus siihen. Pyydänkin, herra kenraali, että perinneyhdistyksen puheenjohtajana otatte kiltamme standardin vastaan. Kiltamme ensimmäisen Kainuun tykistörykmentin komentajan lähtiessä reserviin meillä ei vielä ollut käytössämme
standardina. Pyydän, että everstiluutnantti Tapio ottaisit vastaan kiitoksen osoituksemme siitä tuesta ja yhteistyöstä, mitä osoitit silloin, kun olimme perustamassa kiltaa ja aloitimme kiltatoiminnan. Ohjelmassa on varattu nyt mahdollisuus lyhyisiin tervehdyksiin. Olkaa hyvä. Arvoisa lottoveteraani, arvoisa tykistön heittimistökyvän puheenjohtaja, arvoisa kenraali, hyvät tykki- ja heitin miehet. Haluan aluksi kiittää tästä tilaisuudesta kutsusta tähän Jullamaan muistoja herättävään paikkaan. Ja haluan myöskin kiittää tuosta äsken saamastani pöytästandardista. Lippupuheessa viitattiin lipun merkitykseen ja ajattelinkin tässä tervehdyksessä muutama sana kertoo yhteisöllisyydestä. Meillä tykkiäheitin miehillä ja tykkiäheitin naisilla on tietty yhteisö, joka on ehkä voimakkaampi kuin moni sitä kuvittelee. Se on se yhteishenki, mikä tulee meidän yhteisen leirielämän kautta. On se sitten Vuosangassa tai Rovajärvellä tai jossakin muussa merkittävässä ampumaharjoituksessa. Sieltä pursuaa vahva yhteisöllisyys, yhteisöhenki. Mutta tässä vieressä oikealla on Suomen lippu. Suomen lippu ja sotilasvala yhdistää meitä kaikkia merkittävällä tavalla. Sotilasvalan kohta, joukkoa, johon kuuluu ja paikkaani siinä on varmasti meidän jokaisen mielissä. Aina silloin, kun näkee Suomen lipun tai on joku muu merkittävä juhlapäivä, se yhdistää meitä. Jokaisella meistä on oma kotijoukko-osastomme tai kotijoukkoyksikkömme. Ja täälläkin on Kainuun tykistörykmentin perintälippu. Mutta täytyy tässä todeta, että itselläni tuo kotijoukko-osasto on Satakunnan tykistörykmentin lippu. Eli se joukko, mihin aikanaan meni itse 81 palvelukseen. Mutta tämä tykistö- ja heittimistökillan lippu, tämä on minun kotilippu. Näin voisin tässä vilpittömästi sanoa. Tämä on sellainen kotikilta ollut tähän saakka ja myöskin tästä eteenpäin. Ja haluaisin palauttaa mieliin elokuun 2008. Olimme silloin tykistökillan edustajien ja puhumareserviläisten kanssa tuolla Rukajärven suunnalla, ja kun palasimme sieltä, niin Jaakko Rytty siinä bussissa käytti puheenvuoron ja kysyi, että mitenkäs rykmentin komentaja suhtautuu siihen, jos perustamme oman killan. Siitä ei muuta ole kovin montaa vuotta. Nyt on oma lippu, 300 jäsentä ja erittäin aktiivista toimintaa, monipuolista toimintaa. Tämä on sellainen paikka, että sille kannattaa antaa tässä tilaisuudessa. Ja olen ihan varma siitä, että tämä lippu, mikä nyt vihittiin, tämä lisää täällä Kainuussa tykistö- ja heittimistö-palveluksessa olevien henkilöiden yhteisöllisyyttä. Ja sitä kautta antaa lisää tukea siihen verkostoon, mitä me kaikki tässä kylmässä, kovassa yhteiskunnassa tarvitsemme. Haluan vielä kerran kiittää tästä juhlasta ja toivottaa kaikkia hyvää tykistö- ja heittimistökillan jatkoa. Arvostettu lottoveteraani, herra kenraali, killan puheenjohtaja, hyvät naiset ja herrat. Kainuun prikaatin ja Kainuun tykistörykmentin puolesta onnittelen kiltaa suurin lipun johdosta ja kiitän myöskin rykmentin puolesta hyvästä yhteistoiminnasta. Tämäkin lippuhanke on erinomainen osoitus killan aktiivisesta toiminnasta.
muita, mitä on tapahtunut viime aikoina, niin kuten viitattiin, tuo Heimuvaaran muistomerkkihanke toteutettiin tänä vuonna. Ja edelleen Kraantiheikkimisten osalta niin Perinne Kraantiheikin komppanian sotatiestä kertovan perinnetaulun sijoittaminen tuonne Kraantiheikin komppaniaan. Edelleen, mihin Killan puheenjohtaja viittasi, niin Kilta on luonut edellytyksiä niin, noiden varusmiesten palkitsemiseen, niin kunnostautuneiden varusmiesten palkitsemiseen, niin, mikä on hieno asia. Toivotaan, että yhteistoiminta jatkuu yhtä tiiviinä tästäkin eteenpäin. Seuraavaksi pyydän teitä nousemaan ja noutamaan kohta paikalle saapuvat maalia Killan puheenjohtajan johdolla. Kainuun tykistörykmentin lippu poistuu. Käännös oikeaan. Tahdissa. Marssi. Kainuun tykistö- ja Helsingistä Killan lippu telineessä.